Jälleen kerran tämmönen ruoanlaittoteemainen video. Koska helteet lähestyy, niin ajattelin tehdä tässä kotitekoista jäätelyä. En ole koskaan tehnyt, mutta katsotaan miten se onnistuu. Tähän tarvitaan kuohukermaa, kondensoitua maitoa, sokeria, suklaahippukeksejä, vaniljasokeria. Ruutuun ilmestyy näillä näppäimillä ainesosien hinta paikallisessa salemyymälässä. Mutta ruvetaanpas nyt hommi. Ensimmäisenä laitetaan sekoitin seinään virtoihin. Ilman virtaa se on vähän tympiämpi vispata. Nyt meillä pitäisi olla... Joo, poveria löytyy. Kiitos. Ja tästä kulho. Kulhon pohjalle ensin kuohukermaa. Sitä laitetaan nyt 3 purkkia. Saadaanko me tämä auki tämän päivän aikana? Tuosta kuohukermat tuonne. Miten pääsi näkyy hyvin? Tarviiko meidän nähdä, että laitetaan kuohukermaa tonne kulhoon? Voihan se olla. Tai olla olematta. Sitten laitetaan toinen purkki. Siitä. Tällä viisiin. Sitten 3. purkki. Ja sitten 3. purkki. Noin. Sitten me laitetaan sekkaan tästä vaniljasokeria. Laitetaan semmonen 1 teelusikallinen, jos tästä tulee. Tuleeko tällä mitään? Onko meidän vaniljasokerit niin vähän? No on. Laitetaan näin. Olisin toivonut vähän enemmän vaniljasokeria. Kun teette jotain, niin varata tarvittavat ainesosat toisin kuin minä. Mutta laitetaan sitten ihan tavallista sokeria. Tämmönen ehkä 2 ruokalusikallista. Noin. Sitten me voidaan tehdä kermalle ensimmäinen vatkaus. Kannattaa aloittaa aina tämmöisellä pienellä nopeudella, että se ei loiku heti yli. Vasta myöhemmässä vaiheessa. Sitten lisätään vähän tehua. Kulhokin hienosti keinuu siinä kun on epätasainen alussa. Kerma alkaa pikkuhiljaa olemaan semmoista huokeaa vaahtoa. Ja muistelen, että köksän tunnilla aikanaan opettivat meille, että sittenkö kermaa saa tehtyä kasin vittilällä. Ja se kasi jää näköiselle, niin se kerma on sopiva vaahtoa, mutta ei tällä vittilällä aina täältä nimittäin kasia mahdu tekemään, että käsiala on kasvanut kouluaikojen jälkeen. Mutta kerma näyttää siis nyt oikeesti tämmöiseltä pöydälle valuvalta vaahtolta. Noin, nyt on aika sammuttaa muistila vähäksi aikaa ja siirryttää kulho sivuun. Seuraavana työvaiheena avataan keksipaketti. Osataanko me avata tämä osatti? Ja näitä murskottaa vaikka 4 keksiä tuonne mukaan. Laitetaan nämä tämmöiseen minitrippussiin. En tiedä toimiiko tämä konsti, mutta kokeillaan. Sitten otetaan kaulia vähän. Kokeillaan muretta, keksejä. Okei. Oho, kaulinkin. Ai. En tiedä tuliko näistä muruja vai jauhoa. Väliäkö hällä? Korjattiin kaulin tässä samalla. Tähän pitäisi laittaa ehkä liimaa. Tämä kaulinkin on jo minun ikäinen, eli aika vanha. Sitten nostetaan kulho taas paraatipaikalle. Ja laitetaan nämä keksimurut joukkoon. Tänne. Sitten pieni sekoitus.
sitten meidän pitäisi saada tämä kondensoitu maito auki. Tässä ei ole mitään semmoista öppnäs inte där juttua, vaan siihen tarvittaa tämä perinteinen avaaja. Ehkä perinteinen ja ehkä avaaja. Kyllä tuo valluu tommosena hyytelönä, mutta se on oikein lusikka. Nyt alkaa tulemaan kondenseerattu milkkiä. Mitä lieneekään. Maistuuko tämä millekään? En ole ikinä maistanutkaan tämmöistä. No niin, sitten kevyt sekoitus. Yleensä en maista mitään valmistusvaiheessa, mutta tällä kertaa tehdään pikkuinen sormimaito. Sehän maistuu ihan jollekin kermalle. Seuraavaksi meidän pitäisi laittaa tämä tämmöisiin pakastusrasioihin. Ihan oikeaoppisesti se pitäisi jäädyttää semmoisessa laakeassa astiassa. Ja semmoista laakeaa astiaa mulla ei nyt ollut sopivan kokoista tyrkyllä, ne kokeillaan laittaa tämmösiin ei niin laakeisiin. Laitetaan vähän kamerata taas eri kohtaan, niin nähdään nämä meidän hienot astiat. No niin. Nämä on 5 desi ropposia. Kato. Olen 17 desiä. 17 desiä jätskiä. Laitetaan kannet paikalle ja sitten pakkaseen 4 tunniksi, niin katsotaan, että miltä ne sen jälkeen näyttää. Joo, jäätelö on nyt ollut sen 5-6 tuntia pakkasessa, niin katsotaanko, että miltä tämä näytöstää. Joo, näyttää ihan ehkä jäätelöltä. Joo, tämähän on jäätelöä. Millähän tämä maistuu? Kyllä, jäätelöä siitä tuli. Mutta katsotaanpa, säästikö tässä mitään. Tokihan se riippuu siitä, että mihin vertaa. Mutta saa laittaa tykkäystä videolle ja kommenttia ja kanavaa tilaukseen ja nähdään sitten joskus.